Ei vittu, tuo rattikin pitää ottaa pois. J-tap, J-alaiva tap, alaiva 15, 12. FGL Barcelona. Pitää varmaan muuten Jimille kapteeni. Sondheim pitäis olla nyt ainakin. Onko tullut vielä tietoa, pääsikö vastustajat tasalta? Ei, kun mä pyysin 10 minuuttia. Ehkä 0000 alkaa, nyt pitää muokata. Sittenkin. Kyllähän se saattaa alkaa. Vittu, olen se minikirkko käleistä kuitenkin heittää sitä silleen niinku. Jos Santerikin pääsis paikalle. Meillä joukkossa on meillä ykkössä. Aston Killan Grau on ihan vitun kova joukko. Mä haluun vittu tietää, kun Jaakko Parkkali siellä painaa vittu menemään. Kaveri on pelannut lätkää ikäisestä, kun tulee puliske, niin vittu se ajaa siellä kaikki. Vittu saatana. Laitelet ei kauhean monella divariengillä ole EA Sports sponssina. Vittu Santeri. Nyt se on IG paikalla. Kirjoittaa mulla, ei kirjoita enää. Luki vaan viesti. Voisiko sitä pikkuhiljaa?
sä vitussa mun toinen AirPod? Ei, ei vittu. Tuos. Niin ei tule vähän hukas. Niin vittu sä oot sä voinut laittaa? Tuo yli oikeesti syönyt sen tästä manuun syön. Mitä? No oikeesti tyyli Manu on syönyt tai Tarmo. Koska se on vittu oikeesti mahdollista. Mm. Mä tuun kohta takaisin. Hyvä. Mä oon vaan mä käyn ottaa iltalääkkeet. Kymppidivaripeli, ai että. Thank you.
should have pulses racing. Every reason to believe this will be enthralling. I'm Derek, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson. And understandable that there's a bit of extra excitement in the air. After all, it is the first match of the new campaign. Stuart, what are your expectations for today? Yeah, thanks, Derek. Well, it's fair to say they had some challenges last season, culminating in the relegation, but they can't let that dampen their spirits. It's so important they wipe the slate clean out and start this campaign as they mean to go on. 3 points for play. And turned onto the woodwork. Tänne perussalallisena sitä on just parempi kuin ei. Niin tää on myös Mikkun pivari. Niin, mutta silti. Wait back. Mitä vittua? Oho. Good pass. Tähän vittu näyttää pelaamiselta, mutta tää on 10 divaria, eli ei innostaa liikaa. Nyt siis crashes tää FGL estäpärä voi soittaa jos... Adult Hitler. Oot. No cap. Vittu. Ei ole juosta niin saatanasti. On ehkä vähän vitu hyvä CB. Mitä? STG, GO, CB. En kaikki. Sipahti CDM. Ei pitäis sama CDM. Yks CDM on sama. Alussa se on aika normaali, että vaihtuukin tiimi niin vituusti, kun etii tähän hyvää tiimiä. Tuttu tuo parkkeri pitäis vielä ryhmää. Oi saatana. Fuck. Niin se vähän vetoilee tänne vittu. Vittu, tää on kyllä tutkapari tää violetti. Vittu on kyllä tutkapari tää meikäläinen. Äläpä soita meikäläisille. Vittu. No, jos kukka soittais meikäläisille, niin se on tuohon ryhmä. Heti kun se soitti mulle. I'm adding the CDM to the party. Taasko se syötti mulle? Kyllä. Se on tyhjä. No niin, nyt voi syöttää mulle. Onko tätä... Mikä... Siis... Mikä väri tää on? Mikä? Eikö tää oo tänäis vielä? Ei oo vielä. Pelissä siis. Ei oo, se ei kyllä. Tää taas.
Voitais vaikka mennä näitten pelien jälkeen pelaa divaaria. En tiedä jaksanut. Tää kahtoo keskellä. Ei. Sä näet vähän ylhäällä. Sani olis FGL, se pysyy vähän alempana. Pelataan tässä niinku pelataan tässä FGL:ssäkin. Lämpätään. Sinne pitäis se afropaa. Ramiika. Vittu kun tuli speedlagi, mä en ehtinyt tehdä mitään. Siinä vaiheessa mä olin jo taklannuttu. Vittu kun lagaa. I have speed lags. Vittu että lagaa paljon. Lagaa. Sanota niinku. Fucking speed lags. Mitä? No en ostanut tänään mitään kun en käynyt sillä PGL. Ei jaksanut lähteä mukaan. Ei jaksanut. Olisin ostanut GD3, mutta ostin joskus muulla. Ja liitähän se tosi. Niin, mönkkäri on kova jätkä. Ei, tämä vittu kuuntelin musiikkia niitä yhtäkkiä, että jos vittu mulla on se pentto, niin jumala suunnitelma. Tää Shaft Leo pelas, kun PCL Crystal Palasessa. Niin, sitä mä muistelinkin. Kun mä sanoinkin sulle, että tää on PCL:stä tuttu nimi. Niin joo. Oho, non. Se laittoi mulle viesti, että tuntee mut PCL Crystal Palasta. Se kysyi multa äsken, että do you remember Karna tutka? Siis vittu PCL Crystal Palace on legendaarisin seura vittu ikinä. Mitä tää sanoi, että that was such a good team, do you remember Karna tutka? Mutta vittu, aina kun mä laitan Tommielle viestiä saunasta, niin se muistaa meikä. Kiva. Mä laitan sille aina, vittu, perinteinen jokavuotinen saunaviesti. Kyllä. Joo, ei. Mitä se on Klaus? Mikäs IG on? On se, se on tuo RS14X-kosti. Kuka laansa? Ei oo. Se sanoo, se kysyy multa, että do you remember Karna tutka? Mä oon että mä oon Karna tutka. Mitä jo siihen sano? Niin, että no fucking way, I've been trying to find you for ages. Oho. Lähetähän, let's leave. Jimmy. Niin. Mä sanon, lähetään tästä pilkistä. Aha. Leave. Leave again.
Mitä vittua? No niin, pääsiämme pois tältä pelistä. Tulkaa teidät kentälle. Tuo se Afgleo sanoo, että kuka tää mokke on? Hän ei saa kiinni edes vittu. Hän ei saa mitään kiinni. Dissaa vaan sua. Miten voi dissata noin pahasti? Mä rupesin siitä miettimään, että se on ollut PCL-aikaan 12.11. Dan. Kuka vittu on Dan? Nyt ei kyllä kuulosta hirveän hyvältä. Mikä se nyt? Mä haluan tietää, mikä se silloin oli. Tuo äijän nimihän oli... Epa, ei vittu. Ei mitään. Kohusti. Muistitko sä ton? Mä en. Onks tuo hyvä? Mäkin, no kyllä mäkin muistin nimeä, mutta en muista kukaan, että minun se oli tapas. No kai se nyt pakko olla parempi kuin tuo tuun potti. Ainakin toivottavasti. Kaveria. Söpö. Ei oo mun kaveri kyllä. Mikä vittu se FGL oli? Stewart. Vitu seasoni koko aika. Vittu kun on paljon seasoneita. Äkkiäkös tuota lainuppiakin muokkaan? Whoever's owner on FIFA. Okei. Niin kun mä en oo sen kaverikka vittu. Mikä vittu se oli se FGL nyt? Stewart season. Vittu kun paska muistis. CP. Se on tuolla CDM:llä näköjään. Nyt se on tuolla. Tuo kapteeni.
Niin. Joo, mua on kiinnostaa kukaan vittu. Olis nyt joku tullu. Hyväksykö sen sopimuksen jo? No ei vittu hyväksyny. Ei tuossa ole tuleman tavalla kapteen. Mikä vittu sulle se, että tuu peisi? Jos se hyväksyy peli, jos se tullu. Mikä se olisi sen PSN? Ai se jonka äsken lisäsi. Nyt. Hyvin tarvii kyllä kapaa teenosi. Vittu, se ei vieläkään hyväksynyt sopimusta vitun vammaneen. No niin. Pysyks mä sinne muokkaa sitä? En pysty. No, ei puto mitään. Ei se haittaa. Alainnappia. Turpa kiinni. Ketä vastaan meillä se kaapeli? Frankfurt. Onko sille vittu manageria? Onkohan Frankfurtilla vittu manageria? Mitä? Se voi laittaa. Niin. Niin, pelatti ihan vitu hyvin. Vittu, mä laitan väärän siihen. Kaukela. Kuka vittu on Frankfurt Manager? Et sä vielä laittanut viestiä sinne? Hä? Et sä laittanut vielä viestiä edes niille? En mä tiedä kuka se on. No, ois kannattanut aiemmin kahtoa. No. Joo, se ei se ole teekään mulle laittanut viestiä. Nyt niin väliä. Kuka sen poistui? Mitä? Aha. Ei vittu, en mä halua Keijolle mennä sisään, vittu saatana. Mä oon nykyään... Mikä mä oli? Mikä mun nimi oli? Mä olin se... Mikä mun nimi oli? Juhis, seitä. Juhis, kiitos. Jimmy, mikä joukku se oli? Frankfurt. Frankfurt? Kui? Olin ovelloja. Niitte manageri on joku FGL kielen. Kyllä mä vitu tiiän, on... mä oon laittu sille viestiä. Niillä on 5 pelaaja. Niin, kerrautti siis. Mikäs se meidän toinen peli on? Se Milo. Juu, no niillä on sentään tiimi. Niin joo, ne on kolmas. Mennäänkö me sitten... Mennäänkö me sitten vaan... Rivals... Vittu... Divaaria, jos... Niillä ei oo edes manageria.
Mitä se menee, kun tuo ei ole default? Voitto, ilmanen voitto. Aa, joo. Joku FPCL-joukku, mä en enää pitkä niitä vastaa sitten. Hetkinen. Tää on kyllä, oota mä katsotaan ekas vaan se. En tiiä, oot paska alaa mihin menit. Kiva. Hyvä kysymys. Ai jaha. Mikä vittu se muuten eilen oli, kun koko ajan joku ulis? Kuuluu välillä se... niin kuulostikin. Se oli ihan vittu rasittavan kuulosta. En tiiä. Mitähän vittu on Fellaini meinasta? Eiks toi Dantesas ollut se... Ketä Miika raustaa silloin kauan sitten? Vittu mä en tiedä, että mä oon raustanut jotakin. Selvästi oot. Toppins vittu. Aha, levetti mä hyvä. Vittu tuli hyvä finish äsken. Let's go guys, let's win. Vastu täällä nainen makkina. Minä helppo voittaa, mitä sinä olet saada hyvä. Mä oon joku ihmisotti, mä lähti taataan vähän. Osasin. Sitin. Ei kohti ryhmässä. Kerran soitin kevät johdessa kitaraa. Mä muistan. Mäkin. Valta. Miika pallas siihen muuri eteen sillä tien... Stay down. Tuen mä asu siin. Ah, mä aloittelin Miika. Sun nyt pitänyt. Yes, lads. Good go, lads. Sano Jimi näille, että näissä erikoistilanssa pysyy jotkut alhaan. Four down in the set pieces. Niinpä sitä mäkin vähän ajattelin. Niin. Oi saatana. Vittu tää Chelsea on vittu paska. Vittu me voitetaan tänään. Vittu kun tuo tarra tuolla ohjaimen takana on vittu irti silleen perässä. Vittu sitä ei niin, kannata... Vittu kun mulla on toi tarra tossa takana. Pohjoissa. On lähtemässä irti, mutta niin. Mä haluan irti sitä, kun se on vittu tahmanen, jos mä olin limaa. Niin, mulla oli silloin se sama, mutta sitten mä vaan irrotin sen ja sit se limaisuus hävisi siitä. Niin. Mut se on perisestä niin pitkään, kun se ei lähe. Niin. Nice. Kun se on jollain vitu liisterillä kiinni. Ai jaa, vittu on vähän pehkulaajia. Mä otan sen irti nyt. Oi vittu. Kyvyn options. Nice. Vitu tää violetti on meikän tutkapari. Vittu mä rakastan tätä.
Annakin. Tää on vittu 10 kertaa parempi tiimi kuin eilen. Ai jaa. Ei vittu paljon vaadi. Go on. Nice. I fucking love. Yes. Keep going. Here they go once more, and Liquid Football sprinting away from their opponents. Oh, I'm lucky. Go on. Under real pressure defensively, will they pay the price? Paistelo. Something to worry about here. Really important tackle. Nice feeling. Oh, I'm lucky. Just one. Nice. Get that. Good. Go on. Nice. Good. Come back. Nice. Yeah, flag. Oh, unlucky. Vittu kun ei autopositio ei toimi. Nice building. Nice build up. Vittu rakennetaan tän taloon täällä. Four down. And I'll win this. Oh, I did it. Nice win. Hehe, swear. Ai saatana, pyllähdin. So, good line, lads. Hyvä on hullu tänne. Vitu tuo vaan metaa pyöriä L2 pohjassa. Oh, miekalle pallo. Oho, saatana. That's off. It's not. Mitä? Okay. Oh. Mine's not here though. You're unlucky, lads. Nice. Look at your new... Vittu herätään. Vittu. Nyt. En kyllä. Vittu me nukutaan, nyt pitää herätä vaan. Niin. Saatko kiinni mitään, Ghosti? Saatko Ghosti mitään? Vittu sulle, vittu sulle ei riitä. Joo. Ei. Mene nää löyt. Mene nää murta. Kyllä. Kolme äijää, vittu. CDM stay down. Let's wake up. Good thing. Yes. Good goal. Nice. Good goal. Vittu mä rakastan tätä tiimiä. Kun tällä tiimillä vittu oikeesti voitais pärjätä. No vähän pahoja, kun ei noissa voi tehdä itse mitään, kun syöttö vaan vittu menee. Niin, come on, oli! Joo, ei! Fuck! Niinko meidät tehdä? He's up. Vittu 27 shot power. Tää ei puhu puhelimen mikki. Ei. Antaa pojan puhua.
Santeri ylös, nosta vähän, nosta vähän. Okei, okay. Miikalle. Hyvä syöttö Miikalle. Keskitä! Vittu. Et keskitä, ah niin. Joo joo. Long. Vittu, tuli pitkä heitto. No on niin mini äijä. Lähdetäänkö tästä etsitään joku parempi joukko? No onko meillä aikaa muka toiseen? No kyllä me voidaan siitäkin lähteä aikaisemmin. No kyllä, pelataan vaan tämä. Niin. Kun ei välttämättä edes saatas. Muutenkin tää on... Kyllä tämähän se mitä tasasta on. Ja muutenkin hyvä pelata tälleen, että ollaan vähän parempia, niin... Saa hyvää matsi alla. Ihan vitun perästä lähteä peliin, kun on just perhe räiskytty. Vittua komettiin. This is a friendly. His first save! 10-40. We got a default from the first one. Mitä vittua me tehdään? Vittu on vähän tuosta perseillä tuolla syöttelyssä. Vittu tää lagaa. Vittu se vitu autopositio. Santeri alas on. Ja kun mä koko ajan haluan, että... Autopositio. Ei vittu nyt tästä line-upia vielä seuraavan pelin. I'm doing the line-up now. So. Fuck. No one botti. Pikku lämmö. Vittu mitään. Piu. Paas. Joo. Vittu mä leelee. Kiskan pitää make something big. Joo, vittu mä oon hyvä. Joo. So sexy. Vittu smooth. Ei vittu, mä olin juoksemassa. Vittu, oli off-setupi yksi. Blokka, blokka, blokka. Ei tu, ei tu. Ei, en ihan käyttänyt. Vitu nätti. Hei, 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 hei. Ei juma, ei juma. Mitä vittu, missä meikä vittu? Moko. Yksi on vielä ilmanen. Sane, älä
Pelataanko nyt vittu normaalisti no, kuitenkin? Vaan pujut. Vaikka me johdetaan, niin ei periseille. Näistä nii. Niillä on ollut vitun pitkään kaksi. Aikin liivan tästä kyllä. Vittu sanee. Jos mä vittu johetan, niin miksi mä annetaan enemmän kyytiä päällä vittu kunnolla? Se on vittu mitään järkeä. Vittu sitä pelaamista tuu mittaa tässä jo perseellä. Ja vittu peliin jäätyy.